Eli kun ajatuksena, että mitä voimme oppia toisiltamme, niin nyt meillä on tässä tämmöinen oppimisidealla keskustelu, vuoropuhelu niistä asioista, mitkä Oliver on pohtinut. Nyt Oliver joutuu tässä edustamaan koko Suomen nuoria tässä paneelissa, ei nyt sentään jätä paineita. Mitä haluaisit kysyä perhe- ja peruspalveluministeristä, ja Pia, sä oot miettinyt myös sitten vanhempien näkökulmasta. Niin mennään suoraan asiaan. Oliver, sä olit ainakin tästä perhekeskusasioista jotain pohtinut. Mulla oli vähän ennakkotietoja, kun se oli äsken aiheena, niin aloitetaanko siitä? Joo, tosiaan niin tätä mietin näitä kysymyksiä myös siltä pohjalta niin kuin ylipäätään nuorten hyvinvoinnista. Kaikki ei mene suoraan niin kuin ihan ministerinkään toiminta tätä alaa alle, mutta kuitenkin kaikki liittyy jollain tavalla nuorten hyvinvointiin. Tämä ensimmäinen kysymys, tämä on semmoinen, mitä mä tykkään yleensä aina niin kuin tämmöisistä asioista kysyä. Eli voitko selittää perhekeskusmallin sillä tavalla, että kuka tahansa sen ymmärtää? Ja nämä on todella tärkeitä sen takia, koska jos tämmöistä asiaa koetetaan esimerkiksi myyä nuorille, että nyt te tiedätte, että minkälainen tämä on, niin se pitää selittää todella yksinkertaisesti ja helposti. Niin. Joo. Kiitos. Hyvää aamupäivää ja kiitos kutsusta tänne toiseen LAPE-konferenssiin, jossa moni on paikan päällä ja moni on myös linjojen kautta tätä kuulostelemassa. Ja kiitos myös tästä niin kuin erilaisesta tavasta saada olla mukana tässä ja kertoa ajatuksiaan sen perinteisen juhlapuhe muodon sijaan. Joo, perhekeskus on toimintamalli. Se voi olla fyysinen tila, mutta se voi olla myöskin vain toimintatapa. Monissa paikoissa sen ydin on sellainen tuttu palvelumuoto, jonka suurin osa suomalaisista tunnistaa ja itse asiassa nimeää koko hyvinvointivaltioajattelun hienoimmaksi helmeksi, eli lasten ja perheiden ja äitiysneuvolan. Tämän perhekeskuksen idea on se, että ammattilaiset, jotka perheiden ympärillä toimii, ikään kuin tietäisi toinen toisistaan enemmän ja myös siitä, mitä tehdään. Että kaikki katsoisivat ikään kuin samaan suuntaan samaa lasta ja perhettä. Eli että ammattilaiset voisivat tehdä aidosti ja tiiviimmin moniammatillisesti yhteistyötä sen perhekeskuksen toimintamallikkaan. Mutta mitä se tarkoittaa sille perheelle? Se tarkoittaa sitä, että me voisimme saavuttaa tilanteen, josta kaikki musta tuntuu, että haaveilee. Että perheitä autettaisiin ajoissa. Että me välttäisimme semmoista häpeän stigmaa tai lastensuojelukeskeisyyttä tilanteessa, jossa vielä matalan kynnyksen apukin auttaisi, kun se vaan tavoittaisi perheen riittävän ajoissa. Se tarkoittaa myös sitä, että erityispalvelut tulisivat lähemmäksi sitä normaalia perustason palveluita. Että ne erityistilanteet, jotka liittyvät vaikkapa lapsen sairauteen, voisi olla saavutettavissa nekin siitä saman katon tai toimintamallin alta. Ja sitten mikä ehkä niinku liian usein unohtuu, että mun ajattelussa ainakin perhekeskukseen tiivistyy vahvasti myös ajatus siitä, että kaiken ei tarvitse olla viranomaisen tai nykyisen kunnan, tulevan maakunnan palkkalistoilla olevan henkilön osaamista, vaan myös esimerkiksi seurakunnat ja järjestöt voivat tuoda palveluitaan. Mulle konkreettinen esimerkki perhekeskuksesta on sellainen paikka, jossa on vaikka hyvin matalan kynnyksen avoin kahvilatoiminta järjestön pyörittämänä alakerrassa, ja yläkerrassa on vaikkapa neuvolapalvelut ja siihen liittyvät erityispalvelut ja vaikka lastensuojelullisiinkin palveluita saatavilla. Joo. No mites Oliver, menikö tämä läpi? Kyllä meni läpi. No hyvä. Oli hyvä selitys. Eiköhän tämmöisen, jos saisi niinku lyhyelle pamfletille, niin tämä olisi tosi hyvä niinku viedä eteenpäin. Joo. Ja ehkä mä vielä niin kuin sanoin, että tähän niin kuin liittyen niin kuin tiedän, että täällä on eri puolilta Suomea väkeä. Nyt mullakin on ollut mahdollisuus jo vierailla sote-maakuntakierroksen yhteydessä. Mä oon halunnut ohjelmaa ottaa aina niin kuin LAPE-hankkeen kärkihankekohden vierailun siihen yhteyteen. Niin mä oon nyt jo havainnut, ja oikeastaan mä niin kuin heti alkuun sanon sen, mikä on mun niin kuin poliittinen viesti tänne, mistä mä en ole ihan hirveästi vielä Hannen ja Marjokaisan kakkaan sehtinyt juttelemaan, mutta se ajatus vahvistuu mun mielessä. Ja se liittyy just näihin Oliverin kysymiin perhekeskuksiin. Itse asiassa kysyit ihan oleellisinta kohtaa, että mikä on perhekeskus. Kun saamieni yhteydenottojen ja omien kokemusten perusteella, niin moni vähän tuntuu nyt miettivän, että tehdäänkö me nyt oikein tätä perhekeskusta, tai mitä sillä on tarkoitettu, kun se on sanottu, että tehdään tämmöisiä perhekeskuksia. Et kun meillä on jo oikeastaan vähän olemassa ollut jo ennen tätä
valtion hankettakin, niin tämmöinen vähäsen tapainen malli, tai että no meillä se on niin kuin neuvolayhteydessä, mutta miten me monistetaan se koko maakunta, ja sitten kun me ollaan kuultu, että tuo toisessa maakunnassa tämä on ihan erilainen. Niin et mietti sitten yhdessä ja huolella täällä sitä, että missä vaiheessa saavutetaan se piste, jolla meidän on syytä jotenkin valtakunnallisesti strukturoida sitä tarkemmin. Ja ikään kuin tehdä semmoinen niin kuin formaatti, että no tämä on perhekeskus. Ja mihin asti on toimittu juuri oikein niin, että se onkin saanut elää se ajatus kunkin maakunnan erityispiirteiden ja taustalla olevan osaamisen myötä semmoiseksi, kun se on missäkin tullut. Ja mä jotenkin tykkään itse siitä ajatuksesta, että se perhekeskus ei ole semmoinen, mihin voisi vastata, että no se on just tämmöinen. Vaan siitä on itse asiassa jossain määrin 18 erilaista sovellutusta, 19 ja itse asiassa ehkä useampi 10 sitten, kun niitä monistetaan alueella kunkin alueen tarpeisiin. Että onko edes olemassa yhtä perhekeskusta, niin vastaus on ainakin toistaiseksi, että ei ole yhtä mallia ja voi olla, ja luulen itse asiassa tällä hetkellä ajattelen niin, että on ihan hyvä, että ei ole. Idea nyt vaan olisi se, että ne parhaat jutut jokaisesta leviäisi ja että se toiminnan filosofia yhteistyöstä olisi se, joka leimaisi näitä kaikkia. Hyvä. Otetaan sitten Pian. Sinullakin oli perheiden palveluiden ja tukeen liittyviä kysymyksiä. Niin, ja jos haluat, niin voit kertoa jotain siitä Vanhempainliiton taustasta. Kiitos ja tosiaan hyvää aamupäivää kaikille. Mä olen mukana täällä Helsingissä sellaisessa järjestössä kuin Helsingin Vanhemmat ry, eli Helvary, joka on vanhempainyhdistysten kattojärjestö täällä. Ja sen lisäksi Käpylän peruskoulun vanhempainyhdistyksen puheenjohtaja. Eli itse tarkastelen tällä hetkellä niin kuin omasta vinkkelistäni eniten niin kuin nimenomaan kouluikäisten, jollain tavalla opiskelevien lasten ja nuorten niin kuin asioita. Ja ehkä tuohon aikaisempaan keskusteluun jatkeena, miten ajattelette perhe- ja peruspalveluministerinä, minkälainen rooli varhaiskasvatuksella ja koululla voi olla lasten ja nuorten tukijana? No, se rooli on oikeastaan parhaimmillaan oman kodin ja vanhempien lisäksi kaikkein tärkein rooli lapsen elämässä. Tämän yhteydessä mä tunnustan, että mulle on tapahtunut aika iso oivallus ja se johtuu LAPE-kärkihankkeesta ja teistä osaajista, joiden kanssa on saanut jutella. Mä mietin sitä, että kun hallitusohjelmassa, niin kuin Sipilän hallituksen aloittaessa 2015 sovittiin, että tämä lasten ja perheiden palveluiden muutosohjelma, että se on niin kuin hyvinvointipolitiikan ykkösteema. Siihen laitetaan eniten rahaa tähän muutokseen ja sitten muodostui ajatus näistä maakunnallisista hankkeista ja muutosagenteista. Sitten se päätyttiin ikään kuin automaattisesti, itse asiassa sekuntiakaan miettimättä juurikaan, niin sijoittamaan hallinnollisesti sosiaali- ja terveysministeriöön. Ja se oli jo ensimmäinen niin kuin kohta mun mielestä, missä olisi kannattanut vielä 2 sekuntia miettiä. Koska onneksi suurin osa suomalaisista lapsista kohdataan ensisijaisesti varhaiskasvatuksen piirissä tai peruskoulussa, ei suinkaan lastensuojelussa tai neuvolassa tai kouluterveydenhuollossa. Ja kun me kaikki tiedetään, ja musta se on niin kuin hyvä, että me ollaan aika paljon puhuttu siitä nyt myös ääneen ministeritasollakin, että mikä on se juopa, mikä on muodostunut niin kuin sen lapsen ympärille, miten sitä katsotaan opetus- ja kulttuuriministeriöstä tai kunnan sivistystoimen näkökulmasta, ja miten sitä lasta katsoo sosiaali- ja terveysministeriö, tai ylipäätään ottaa vaikkapa sosiaalihuolto tai terveydenhuolto niin kuin palvelujen kohteena. Nimen on tunnustettava, että se on monesti niin kuin eri lapsi, jota katsotaan. Ja mä luulen, että tämän LAPE-kärkihankkeen niin kuin merkittävimpiä läpimurtoja, tai ainakin mä haaveilen siitä, että kun tätä katsotaan 10 vuoden päästä, että mitä tapahtui, oli se niin kuin monella tasolla tapahtunut niin kuin oivallus siitä, että itse asiassa varhaiskasvatus ja peruskoulu on niin kuin myöskin palvelukeskuksina niin kuin ydinpaikkoja niille sosiaali- ja terveydenhuollon toimenpiteille, joita perhe eri elämäntilanteissa tarvitsee. Että niin kuin mä vastaan tähän niin, että ensinnäkin se on paikka, jonka äärelle pitäisi tuoda ne palvelut, jotka nyt on niin kuin hallinnossa mun vastuulla ja joihin LAPE-kärkihanke aina ensimmäisenä mielletään liittyen juuri näiden korjaavienkin palvelujen kautta. Tai sellaisten,
Mä vaikka mietin sitä hirveän omakohtaisesti, kun mä kävin mun pojan kanssa 3-vuotisneuvolassa ja tajusin, että niin me käytiin täällä viimeksi vuosi sitten. Mutta päiväkodissa me käydään joka päivä. Että jos jommankumman näistä niin meidän perheen ympärillä toimivista ammattilaisista pitäisi sanoa, että kummat tietää enemmän meidän asioista, niin aivan varmasti ne päiväkodin niin ammattilaiset, eikä se neuvolan terveydenhoitaja. Ja tämä on musta semmoinen oivallus, mitä mä toivon, että jokaisessa maakunnallisessa sovellutuksessa mietitään, miten koulut saadaan näkemään ja miten päiväkodit saadaan näkemään tämä voimavara, mikä tässä yhteistyössä on. Eli niin kuin toivottavasti vastaukseni kuvasti sitä, että musta se on aivan supertärkeä osa tätä LAPE-kärkihankkeen. Niin. Hyvä. No sitten mä mietin, että tehtäisikö nyt niin päin, että Annika voisi kysyä Oliverilta ja Pialtakin jotain, jos sulla on mielessä. Joo. Okei, no mä kysyisin Pialta sellaista, koska tämä niinku vanhemmuuden niinku teema on itselle aika tärkeä. Ja ajattelen sillä tavalla, että me ollaan, niinku, on turha puhua lapsen hyvinvoinnista, ellei samalla puhu myös hänen ympärillä olevien aikuisten hyvinvoinnista. Koska se vanhempien parisuhde, vanhempien jaksaminen, vanhempien kyky sovittaa perhettä ja työtä yhteen, kaikki nämä kysymykset vaikuttaa väistämättä myös lapsen hyvinvointiin. Et miten koet niin kuin suomalaisen nykyterveydenhuollon, sosiaalihuollon ja ehkä varhaiskasvatuksenkin koulun, kaiken meidän niin kuin ammattilaisten tarjoaman tuen vanhemmuudelle? Siinäpä on hyvä kysymys, johon ei ole kyllä kovin niin kuin helppo edes lähteä vastaamaan. Ja jos ajatellaan vanhempia, meistä monet tässä huoneessa olevista on samaan aikaan monen hatun kanssa ollaan vanhempia jollekin, ja jokainen meistä tarvitsee jonkunlaista tukea, verkostoja ympärilleen, erilaista sosiaalista kanssakäymistä. Ja tietysti se, että mitä niin kuin eri työskentelyympäristöt, puhutaanpa päiväkodeista tai sitten kouluista tai palvelujärjestelmistä, niin tietysti se, että kuinka helppo eri toiminnoissa on vaikkapa tuoda se esille, että tässä olisi sellainen tilanne, että mä tarvitsisin jotain apua. Eli se niin kuin semmoisena yhtenä kohtana. Mä väittäisin, että esimerkiksi semmoista niin kuin leimaantumisen tunnetta vähentää se, jos ajatellaan, että ja uskalletaan myöntää se ääneen, että jokainen meistä esimerkiksi voi välillä väsyä tai kaivata erilaisia toimintoja. Sitten tietysti niin kuin se, että kuinka hyvin eri toiminnot voi tukea, niin kuinka helppo niihin on päästä mukaan ja löytää. Ja siinä ehkä se semmoinen niin kuin saavutettavuuden kysymys niin kuin tulee myös vastaan. Ja niin kuin tuossa mainitsin jo, että vanhemmat on hyvin erityyppisiä, ei ole mitään yhtä joukkoa vanhempia siinä mielessä, että on hyvin monenlaisella koulutustaustalla, hyvin monenlaisella sosiaalisella pääomalla liikkeellä olevia ihmisiä. Ja tietysti se, että kuinka pystytään vastaamaan erilaisiin tarpeisiin, on tässä vielä se. Että. Ja esimerkiksi vaikkapa jos puhutaan monikulttuurisista perheistä, minkälaisia kieliä meillä on käytettävissä, tiedetäänkö ylipäätänsä niin kuin sitä, että mitä olisi olemassa. Mä luulen, että mä voisin vastata tähän oikeastaan aika loputtomiin. Eli tämä on sillä lailla erittäin hyvä ja tärkeä kysymys. Hyvä. Kiitos. No entäs Oliverilta? Haluaisitko kysyä? No ehkä sitä, että Suomessa puhutaan tosi paljon nuorten syrjäytymisen ongelmasta. Se ei ole edes mikään haaste, se on syvä ongelma. Ja se niin kuin ympärille kietoutuu tosi monia yhteiskunnallisia ilmiöitä. Ja sen ehkä niin kuin inhimillinen ja taloudellinen hintalappukin havaitaan vasta niin kuin parinkymmenen vuoden päästä, että miten me ei osattu tehdä tälle asialle nyt tarpeeksi. Niin miten Oliver, sä ajattelet tästä niin kuin nuorten teemasta, kun me samalla tiedetään, että kaikki ne asiat, jotka satsataan lapsuuteen, niin kuin vaikka varhaislapsuuden vuosiin, niin tulee vaikuttaa siihen nuoren polkuun aika paljon. Et miten sä suhteutat sun mielessä tämän keskustelun niin kuin nuorten syrjäytymisestä, ja sitten näistä tulevaisuuden nuorista, mitkä on nuoria vaikka 10 vuoden päästä tai 15 vuoden päästä. Et mitä pitäisi tehdä nyt, että meillä ei ole silloin niinku sen niinku vuoden 2030 ysiluokkalaisista niin moni tippuisi niinku pois kelkasta? Joo, todella helppo kysymys. Että
Mä kysyn, mä toivon, että sä osaisit vastata, koska mä en osaa. Tämä, no, tässähän just on puhuttu paljon siitä, että esimerkiksi mikä se on 60 000 nuorta poikaa on syrjäytynyt tällä hetkellä, mikä on aivan niin kuin mielettömän iso luku ja se on niin kuin semmoinen aivan, kuten sanoit, suuri ongelma, ei mikään haaste enää. Ja miten se pitäisi niin kuin varhaiskasvatuksessa, niin mä näkisin sen kyllä niin, että koitetaan pitää niin kuin vielä vahvemmin kaikki niin kuin siinä samassa kelkassa mukana, eikä lähetä edes siellä niin varhaiskasvatuksessa erittelemään niitä, että kun sulla on näitä vaikeuksia, että kun sä nyt menet tämän ryhmän niin ulkopuolelle ja sä saat niin kuin, että sitten sä jäät sen ryhmän ulkopuolelle. Ja sitten sulla on isompi riski syrjäytyä. Mäkin muistan vielä mun alakouluajoilta, mun esikouluajoilta, ne nuoret jotka, tai lapset silloin, jotka otettiin silloin sinne erityisryhmiin, otettiin sivuun siitä normiarjesta, niin ne on ne, jotka on tällä hetkellä niin kuin syrjäytyneitä. Niin se on semmoinen asia, mikä ehdottomasti pitää ainakin korjata. Hyvä, kiitos. Mennäänkö sitten, Oliver, sulla oli mielessä kysymyksiä ministerille enemmänkin. Kyllä. Puhutaan vähän opiskelijaterveydenhuollosta. Niin mä haluaisin kysyä, että miten se voisi saada lähemmäs niin kuin nuorten arkea vielä se opiskelijaterveydenhuollon, kun välillä tuntuu, ja niin kuin me ollaan paljon nuorten kanssa keskusteltu tästä, että se on, niin kuin, tuntuu, että ne jää etäiseksi. Ne on vain siellä niiden omissa toimistoissa, psykologit, kuraattorit, terveydenhoitajat, eikä ne tule sinne niin kuin oikeasti lähelle sitä arkea, ne ei ole niin kuin lähestyttäviä ihmisiä. Ja sitten, niin kuin, että mikä se sitten kynnys on, kun osaa pelottaa se, että jos mä menen puhumaan mun ongelmista, niin siitä otetaan kotiyhteys sitten. Siitä mä kertoo siitä, että on jonkunmoinen päihdeongelma, niin mä joutuu niinku lastensuojeluun heti ja sieltä tulee jäätävä rumba päälle, niin on niinku iso kynnys mennä sinne, että saattaa jäädä hakematta se apu. Niin miten tämmöisiä asioita korjattaisiin? Joo, mä ymmärrän, että ajatus siitä, että rohkaistuu kertomaan, että tulin niin kuin viikonloppuna kokeilleeksi alkoholia, niin johtaa siihen, että on lastensuojeluilmoitus, niin mä ymmärrän, että silloin nuori saattaa kysyä, että mitä tapahtui. Se kysymys on ihan oikeutettu. Tämä liittyy vähän siihen, että niin kuin, mä jotenkin kuitenkin yritän asettua myös sen kouluterveydenhoitajan asemaan, että hän saattaa niin kuin kokea siinä tilanteessa, että keinot on niin kuin vähän vähissä. Että mikä on sitten se tapa, jolla mä voin huolehtia, että viranomaisena en ole jättänyt vastuutani täyttämättä. Ja lastensuojeluilmoitus on asia, joka jokaisella ammattilaisella, itse asiassa jokaisella meistä, joka lähimmäisenä on, on niin kuin velvollisuus tehdä, jos huoli herää. Ja totta kai on oikeutettua kysyä, että niin kuin, millä tavalla sen huolen pitää herätä, että se on niin suuri huoli, että se johtaa lastensuojeluilmoitukseen. Totta kai niin kuin, tuntuu, että en mä ole oikein niin kuin ihminen tässä suhteessa neuvomaan, mutta mä sanon semmoisena niin kuin omalla arkijärjellä, että jos mulle kouluterveydenhoitajana tulisi tällainen tilanne eteen, niin kyllä mä ensisijaisesti lähtisin siitä, että mä sanoisin nuorelle, että musta tämä tilanne kuulostaa siltä, sä oot alaikäinen ihminen, sun huoltajat on susta vastuussa, sä oot toiminut väärin tai sä oot aiheuttanut itsellesi riskitilanteen tai muille ihmisille, että mä otan yhteyttä sun vanhemmalle. Ja jos tämä yhteydenotto, mikä onneksi varmasti hyvin monesti tuottaa tulosta, silloin ei tarvita niin kuin mennä lastensuojeluilmoitusmenettelyyn. Se ei saisi olla ensimmäinen vaihtoehto, vaan ensimmäinen vaihtoehto on niin kuin keskustelu vanhempien kanssa ja yhteydenotto sinne. Mutta tämä liittyy myös siihen, että tietysti nuoren elämässä pitäisi olla mahdollisimman monta tai ainakin yksi sellainen aikuinen, johon voi luottaa. Ja mä ymmärrän jotenkin, että sä ehkä haet takaa sitä, että jos ei edes siihen terkkariin, jolle uskalsi käydä kertomassa, ei voi luottaa. Tai että se kuraattori tai psykologi on sellaisia henkilöitä, jotka on tavattavissa niin kuin joka toisen viikon torstaina kello 14-15, niin kuin ne monesti on näillä resursseilla. Me tiedetään, että näitä ammattilaisia on vieläkin liian vähän. Niin ei se luo sellaista oloa, että nyt tämä mun turvallinen aikuinen on läsnä täällä aina, kun mä tarvitsen. Et kysymys on niin kuin siitä, jos puhutaan niin kuin opiskelijahuollon osuudesta, koulupsykologeista ja kuraattoreista, niitä on kertakaikkisesti vieläkin liian vähän. Me ollaan päästy parempaan uuden lainsäädännön myötä, mutta se tilanne ei ole riittävä. Ja kouluterveydenhuollon osalta niin ammattilainen toimii niissä säännöksissä, jotka johtaa viime kädessä siihen, että on tehtävä lastensuojeluilmoitus, mutta ensisijasta on niin kuin tarjota keskusteluyhteys vanhempiin, ja ammattilaisen on kerrottava nuorelle, että aion näin toimia. Oliver, halusit vielä täsmentää. Joo, vähän haluan vielä täsmentää, että ehkä heitin vähän huonon esimerkin tuosta alkoholin käytöstä, mutta jos on tätä esimerkkinä tämmöinen, että on kotona ongelmia,
niin sittenhän se, että otetaan kotiin yhteyttä, voi vain pahentaa tilannetta. Niin se on sitten tämmöinenkin iso huoli nuorella, että jos mä meen, niin kertoo ne sitten heti kotia kantelee musta, että mä kävin kertomassa, että ei ole kaikki kotona hyvin. Joo, tietenkin lähtökohtaisesti ajatellaan näin, ja mä uskon, että kaikki ammattilaiset ajattelee. Mulla on aika korkea arvostus ja luottamus Suomen niin kuin näihin ammattilaisiin. Että kyllä ne ajattelee sen nuoren parasta. Ja kyllä heidän niin kuin ensisijainen tehtävä, jotta he voi varmistua sen nuoren parhaasta, on vahvistaa luottamussuhdetta nuoreen. Että se tulee kertomaan tästä asiasta sittenkin vielä, vaikka jos tilanne onkin mennyt pahempaan suuntaan. Että se niin kuin keskusteluyhteys siitä, että miten tästä jatketaan, kun vaikka kouluterveydenhuolto, niin kuin hoidon ihmisen eväät ei riitä. Niin kyllä se pitää tehdä yhteistyössä sen nuoren kanssa. Että niin kuin ammattilaisen tehtävä on kertoa ne polut, mitkä on tarjolla. Ja yksi niistä poluista on sitten lastensuojeluilmoitus, jonka kautta jonkun on niin kuin pakotetusti toimittava. Mutta niin kuin viime kädessä tietysti ollaan niin kuin semmoisten tilanteiden kanssa tekemisissä, jossa kotiin ei saada yhteyttä. Ja silloin on niin kuin nuoren edun mukaista, että tämä menettely menee viranomaisten kautta lastensuojelutilanteeseen. Kiitos. Joo. No Pia, jos haluat vanhempana kommentoida tätä asiaa, niin voit tehdä, ja sitten sinulla oli myöskin kysymyksiä eteenpäin. Joo, kiitos. Ehkä tuohon niinku pohdintana juuri, että kyllä mäkin luotan ammattilaisiin ja ajattelen sitä niin, että hirvittävän sensitiivisiä kysymyksiä tässä on niinku esillä paljon. Ja mietin samalla sitä, että kuinka tavallaan kuitenkin lojaaleja yleensä sekä lapset että nuoret on sille niin kuin niille lähellä oleville aikuisille. Ja tähän oikeastaan semmoisena niin kuin jatkokysymyksenä aasinsillan kautta, että yksi sellainen teema, joka vanhempain aktiivien keskuudessa myöskin puhututtaa, varmasti puhututtaa erittäin monessa ympäristössä, niin on perheiden tilanteen eriarvostuminen. Ja se on tällä hetkellä niin kuin varsin iso kysymys, ja realiteetti on se, että perheiden tilanteet eriytyy, ja tämä näkyy myös varsin monella tavalla lasten elämässä. Mitä mielestänne niin tälle eriarvostumiskehitykselle olisi tehtävissä lyhyellä tähtäimellä? Huomaan, että meillä ei ole kauheasti enää aikaa jäljellä, että olisi niin laaja kysymys, mä vastaan siihen niin kuin lyhyesti. Mun mielestä me ollaan korjattu tästä ongelmasta paljon jo sillä, että kaikki ne olemassa olevat perheen ympärillä olevat niin kuin palvelun ja tulonsiirtojen niin kuin muodot ja siellä työskentelevät ammattilaiset, kukin niin kuin tietää, mitä toinen tekee. Et palveluohjauksen ja palvelun polun ja ikään kuin semmoisen niin kuin vahvan vastuunkantajan, jonka joku siinä lapsen ja perheen ympärillä pitää olla, niin sen merkitys täällä palveluiden puolella on korvaamattoman tärkeä. On vaikea vastata, että tätä ja tätä etuutta lisäämällä tai tätä palvelua lisäämällä asiat paranisi. Kun me tiedetään, että on perheitä, joilla voi olla 10 eri palvelumuotoja matkan varrella ja 50 eri ammattilaista, ja siltikään lopputulos ei ole kohdallaan. Et silloin kysymys on enemmän se niin kuin olemassa olevan palvelujärjestämisestä. Eriarvoisuuskeskustelun toinen puoli on niin kuin tulot ja toimeentulon kysymykset. Ja me tiedetään niiden vaikutukset myös sitten siihen niin kuin perheen muuhun niin kuin henkiseen tilanteeseen, jos taloudessa on tiukkaa. Se on syvempi yhteiskunnallinen kysymys eriarvoistumisesta, jossa tietysti mä jonkin verran lataan odotuksia, en niin kuin kohtuuttomia, mutta jonkin verran tähän nyt sovittu uudistukseen perusturvan ja toimeliaisuuden kokonaisuudistuksesta, eli sosiaaliturvan niin kuin perkaamisesta niin, että välttäisimme byrokratiaa, selkiyttäisimme etuusjärjestelmiä. Sitten toinen osa on se, että työn vastaanottaminen pitäisi olla aina kannattavaa. Mutta jos minun pitäisi sanoa yksi asia, niin mä vastaisin erityisesti suurten kaupunkien asumisen hinta. Se on erittäin merkittävä tekijä täällä niin kuin eriarvoistumisen ja niin kuin pienituloisten lapsiperheiden arjessa. Hyvä, kiitoksia. Meidän keskustelulle varattu aika alkaa olla lopussa, mutta missä te olette menneet kyllä aika hyvin lape-muutosasioiden ytimeen. Mä mietin semmoista, että ajatellen nyt täällä muutoksen tekijöitä, ja joilla on into päällä, että miten me saataisiin tästä lapsia perhelähtöisempiä, kuinka saataisiin yhdenvertaisuutta enemmän, eriarvoista vähennettyä, kohtaaminen toimimaan paremmin, ihmislähtöiset toimintatavat, niin mikä teidän kaikkien kolmen niin kuin semmoinen ydinviesti olisi nyt, että mikä on kaikkein tärkeintä, että mihin nyt huomio, että onnistuttaisiin tässä. Että voidaan
Tämä on vähän yllätyskysymys, mutta tietenkin jos jollakin on mielessä, niin voi aloittaa. Tai haluatko sinä, Oliver, vaikka aloittaa? Vai onko jollain jo mielessä? No mä voin yrittää aloittaa. Mä oon miettinyt tätä tietysti tosi paljon. Oikeastaan mulla on niinku yksi viesti ja siinä on niinku eri ulottuvuudet. Ja se on se, että tähän LAPE-kärkihankkeeseen ja sitä kautta maakunnista tehtäviin muutostöihin ja sen osa-alueihin ja ala-tavoitteisiin on ladattu aivan mielettömästi muutospainetta. Ja mä tunnistan, että niiden äärellä melkein niinku pakahtuu, että niinku, meillä on niin paljon työtä. Ja meillä on niinku paljon huolta ja paljon suurta sydäntä tehdä tämä nyt hyvin. Mutta et olkaa niinku itsellänne muutoksen tekijöinä kaikilla sen tasoilla armollisia siitä, että niinku vähänkin on jo paljon tässä asiassa. Ja se, että niinku, jos te saatte niinku jonkunkin pilkkeen siitä, että no tässä tapahtui muutos. Että nyt me oikeasti satsattiin tänne ennaltaehkäisyyn. Tai nyt me saatiin niinku lastensuojelun työntekijöiden tilanne sellaiseksi, että sieltä ei ihan niin paljon porukkaa jäänytkään tänä vuonna sairauslomalle uupumuksen takia. Silloin ollaan jo niin kuin valtavien niin kuin tulosten äärellä. Ja luottakaa siihen, että tämä niin kuin muutos kantaa kyllä itsessään niin kuin pitkällä aikavälillä juuri sen hedelmän, joka tässä on niin kuin istutettu. Ja toinen puoli on se, että mä oon ollut hyvin ilahtunut siitä, että monissa maakunnissa tämä muutostyö, kaikki ne osa-alueineen otetaan mukaan niin kuin yksittäiset pilotit ja teemat, on vähitellen syventynyt osaksi sitä maakunnallista sote- ja maakuntauudistusvalmistelua. Niin pitääkin olla. Tämä on nyt valtion käsissä oleva täältä johdettu kokonaisuus. Ja sitten moni kysyy, että no mitä tapahtuu tämän jälkeen? Ja siihen on niin kuin kaksi vastausta. Ensimmäinen vastaus on se, että tämä ei saa olla tämän hallituksen kärkihanke. Se on sitä, mutta se ei saa olla sitä pelkästään. Pahinta, mitä voisi tapahtua, on se, että jos tämä niin kuin niitataan liian tiiviiksi niin kuin osaksi tämän hallituksen tavoitteita, kun me kaikki tiedetään, että tämän sisässä on just ne asiat, mistä kaikki poliitikot ja kaikki ammattilaiset on nyt 20 vuotta Suomessa puhunut. Eli varmistetaan jatkuvuus ja tehdään tästä niin kuin kansallinen yhteinen agenda, niin kuin iso niin kuin politiikan muutos. Ja toinen osa-alue on se, että ei anneta maakuntien tuudittautua siihen, että tämä on aina joku erillisohjelma, vaan tämä on normaalia tapaa tehdä sitä työtä, josta lakisääteisesti maakunnat on jatkossa vastuussa. Ja mä oon niin kuin sen kokemuksen perusteella, mitä mä oon näitä ammattilaisia tavannut eri puolilla, teitä ja muita, mä oon aivan varma, että tämä muutos onnistuu. Mulla on tullut tosi voimakkaita kokemuksia, että tätä ei niin kuin pysäytä mikään. Se on mahtava tunne. Pia, sanopas. Joo, kiitos. Siihen on oikeastaan kauhean vaikea lisätä muuta kuin, että askeleet on usein pieniä. Ja tietysti kun mietitään kysymyksiä siitä, että kuinka tehdä asioita jatkossa sellaisella tavalla, että ne mekanismit ja mallit ja työskentely on mahdollisimman niin kuin hyvää ja monipuolista, niin voisit ajatella myös, että pienillä askelilla niin vanhemmuudessa tukeminen esimerkiksi ei välttämättä ole mitään valtavan suuria tekoja aina. Se ei välttämättä tarvitse niin kuin ihan hirvittävän isoja organisaatioita. Tarvitaan niitäkin ja tarvitaan siis niin kuin monen tyyppistä eri tasosta tukea ja olemassa olevaa työtä. Ja totta kai se, että ollaan oikea-aikaisia, on iso kysymys. Miten siihen oikea-aikaisuuteen päästään, niin siihen mulla ei kyllä ole aina selkeätä vastausta. Ja tietysti kun näin vanhempainaktiivin näkökulmasta pohtii, niin kysymys siitä myös, että mitä on se niin sanottu riittävän hyvä vanhemmuus, on myös niin kuin, pakko esittää, että minkälaista tavallaan vanhemmuutta ajatellaan, että on riittävää. Kiitos. Ja Oliverille sitten viimeis. Joo, mä haluan vielä tätä ehdottomasti jatkaa tästä, niin kuin mistä Annika jo sanoi tässä, että ei tietenkään pidä puhua pelkästään hankkeesta. Mun mielestä se on huono sana puhua hankkeesta, koska hankkeet loppuu. Ja LAPEen muutos, se on niin kuin semmoinen muutos, mikä kantaa vielä ja pitkään eteenpäin tulevaisuudessa. Ja sitä pitää tehdä semmoinen, että monen kymmenen vuoden päästä voidaan sanoa, ai että oli hieno juttu se LAPE, että kyllä tuli niin hyviä muutoksia meille siinä. Ja sen verran haluan sanoa vielä saatesanoiksi tähän, että muistakaa osallistaa siellä teidän maakunnallisessa työssä niin nuoria kuin lapsia,
kuin niitä vanhempia, kuin järjestöjä, kaikkia mitä vain löydätte, niin sitä enemmän me tehdään tätä yhdessä Suomi 100 vuoden hengessä, niin sitä parempi tästä muutosohjelmasta tulee. Hyvä, kiitos. Ihana Oliver. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä, kiitos. Nyt ei meitä estä tässä lapenmuutoksessa mikään, mutta syöminenkin on aika tärkeää.